3 asiaa, mitä sä missasit uudesta Gorilla Tag updateista. Ensimmäisenä meillä on tietenkin tää kello. Kellossahan on siis timeri. Ja joo, ideana eihän siis oo se, että kuinka kauan tää timeri kestää. Vaan ideana on se, että kuinka tää resetataan. Mä keksin mitä pitää tehdä. Ekana, pistätte pauselle, väännätte pohjaan, vasta irti. Simple as that. Seuraava on meillä basementissa. Mä varmaan tiedän, että eka kun sä näit tän paikan, sä menit tonne sisälle ensimmäistä kertaa. Mä tiedän, että teillä kaikilla oli ideana, että tai kävi päässä, että miten saada toi väri. Te näette, no mäpä näytän teille nyt. Joo. En tiedä miksi se toimi mulla, se on varmaan vähän bugannut. Niin glitsihän tässä on se, että sä otat tosta narusta kiinni tällä tavalla. Sä menet sinne alle ja sun pitäis niinku saada se väri. Kattokaa, te näette, että mä oon se väri. Teidän pitäis saada se silleen, että se pysyy teillä. Jumala. Tässä oli yksi bonusjuttu. Tää ei oo asia mitä te missasitte, mutta tässä on nyt vähän secrettejä. Eka meillä on Alien Invasion. Elikkä tossa te näette UFOn, joka ottaa sisälle noita banaaneja. Wow. Tässä te näette kuuapina juttu. Tää ei nyt oo silleen ihmeellinen, mutta mä veikkaan, että jos me kuuhun mennään, niin se kuu tulee olemaan tämmönen gorillapään muotoinen. Se kuu. Gorillapääkuu. Kyllä te varmaan se on vittu hyvä teoria. Niin näette raketin, toi vähän uudistuneempi raketti kuin mitä meillä on nyt. Jos me nyt tätä rakettia, katsokaa sitä tarkasti. Eihän tonne mahu mitään sisällä. Kolmantena meillä on, että Dr. Bug, missä on a.k.a. Martit Kärpänen, hänen jouluhattunsa on mennyt. Joo. Kyllä, nyt on surullinen hetki. Menepä siitä jäähän. Samoin myös Matte Batillä a.k.a. Matti te Lepakko. Hui, nyt kyllä vähän pelottaa. Missä on Matti? Tuliko tilauksesta? Olisin vähän kauemmas, ettei toi veden larina häiritse. Matte Batilläkään ei oo hattua, tuijotat sanoo kivasti. Jos kun katsotte videon, pistäkää tykkäys päälle ehdottomasti, jos tykkäsitte videosta. Ja kans tilatkaa kanava tosta noin vaan.